troszkę. Näin joo. Musta tuntuu, että jotain meiltä puuttuu. Jotain meiltä puuttuu. Pyöritään nyt auki se. Ei se ollut se. Oliko sitten toinen puoli? Totahan me tarvitaan. Tuohon soittorasiaan. Tämähän se oli siellä Ethanin kotona. Tääkään nyt ei mikään vaikea, mutta ei sitä tietenkään tässä. No vaikea vähän nähdä noita jostain syystä. Open the mount. Pinsetellä filmit pois. Katsotaan muistaaks mä edes tätä. No, mä en halua lukea sitä edelleenkään. Mikä se oli se? Rose best friend whole wide world. Eli onko se Rousan paras ystävä? Onko se näin sitten? Mikä toi oli toi kolmonen? No niin, mua ei kiinnosta. Voiko vittu skipata tämän paskan jo pois? No on siellä No niin, vauhtii nyt. Koko yötä aikaa tässä. No vitsi! Ethan! Sakset! No niin, sit sakset käyttää taas.
Mulla ei taas mikään sujuu vittu tänään. Get the baby. Mun mielestä Rousella oli paljon pelottavammat ne nuket. Täällä on tää valot täällä huoneessa. No. Come on, Ethan. Tää on järjestävän kuulet, mä en tykkää. Tosi ällökohta.
I found you. Meniköhän se tänne, kun en nyt ihan tarkkaan muista. Nope. Things right. What? Good. I need to get out of this place. So that's who was behind all this? Matka jatkuu. Vihdoinkin päästiin hulluja huoneelta pois. Tsekkaa vaat. Saadaanko me tää tieltä vielä? Saadaan. No.
Saat saada jotain. Tuo kuva ei me oltais tarvittu tota välttämättä. Kävikö toi tähän näin toi pallo? Jep. No jotkut aika vaikeita. Yrittää saada se vähän silleen hissukseen menemään. Wow, se menee vähän liian kovaan. No, meni se kuitenkin sen.